Heippa kaikki suklaamonnit ja tekin, jotka ette ole suklaamonneja. Nyt kuulkaas mennään pelivatkaimessa taas uusiin sfääreihin. Muistin, tai sanotaan, että törmäsin tässä päivänä eräänä internetin syövereissä peliin, jonka nimi kuulosti tutulta. Ja jonka grafiikka näytti tutulta. Ja jota sitten kun googlasin, niin se tuntui jotenkin hirvittävän tutulta. Kongo Bongo. Tämä peli tässä. Mutta sillä erolla, että minä olin aivan varmasti pelannut sitä aikoinaan kolikkopelin. Kongo Bongo. Ei mennä trainereihin. Otetaan kaikki kulka aivan tosissaan. Kongo Bongo Segan kolikkopeli vuodelta 1983. Ei nyt ihan kaikkea uusinta herkkua. Ja eikö muuten ollut tosi hieno logo tuossa äsken. Oikein. Kun on petskiin merkkigrafiikalla tehty. Niin. Alkuperäinen peli on todennäköisesti joskus ollut Iisalmessa jossain niistä pelihalleista, jossain paikassa, baarissa, TMS-kuppilassa, missä on kolikkopelejä ollut. Ja kuten Mikron kommentoi Irkissä, kun tätä mietiskelin, että hänellekin se on tutun näköinen peli. Ja kun tämän tietokoneen version grafiikoita katso screenshotteena, niin ei se nyt näyttänyt ihan niin hyvältä kuin mitä muistikuvat aikoinaan kertovat sen näyttäneen. Totta kai omat muistikuvat ovat rampautuneet vuosien mittaan ja eihän sitä välttämättä, eivät pelit ole olleet sen näköisiä kuin mitä kuvittelee, mutta tässä tapauksessa olen aivan varma siitä, että Kongo Bongo on pelattu pelihallissa. Mutta miltä se näyttää näin? Kotimikrolla. Pelataanpas joystickilla. Tässä on siis, tämä on vähän niin kuin isometrinen Donkey Kong. Vai mitä sanotte? Tyyppi menee viidakossa. Tyypin nimi on Tip Top. Vai oliko se Tip Top? Katsotaan kohta. Ja hän menee tällä tavalla viidakokentistä toiseen. Ja apinat, pikkuapinat näköjään on ainakin tällä hetkellä ihan kavereita. Ja nyt pitäisi varmaankin päästä tekemään tuonne tuollainen vaarallinen hieno hyppäys. Joen yli. Ahaa, tein sen. Mitähän sitten tapahtuu? No niin, minä pääsin Donkey Kongin luokse ja seikkailu sen kuin jatkuu. Ja nyt on uudenlainen jännittävä kenttä. Oi, oi, oi. Aja. Ei onnistunut hyppy. Tähänkö minun tarinani päättyy? Pitääkö minun hypätä tästä hipon päälle ja no. Hipon päälle ja siitä tuonne toiselle saarelle. Aha, ei. No niin, tämä on sitten näitä pelejä, mihinkä tarvitsee trainerin, joten tässä kohtaa pieni vaihdos ja haetaan se traineri päälle. No niin, ja nyt meillä on kuulkaa traineri päällä, koska en minä enää jaksa näitä pelejä tuolla tavalla, mitä ne on aikanaan tehty. Tuommoiseksi pikkutarkoiksi hyppelyhirvitykseksi. Mutta peli on alun perin vuodelta 1983 Segan Japanissa julkaisema kolikkopeli. Isometrinen tasoloikka. Jossa on aika paljon siitä Donkey Kong-vaikutetta, vaikka Donkey Kong nyt onkin vihollisfirman peli, mutta silti sama henkiä. Ja kuvakulma on taas peräisin muistuttaa erästä toista Segan peliä, eli Saxonia, niin isometrisesti kun mennään. Onko tyypillä nimeä, mutta tällainen safaritutkija, joka
joka nukkuu kaikessa rauhassa teltassa, kun toi Bongo-niminen apina tulee sytyttää hänen teltassa tulee ja sen jälkeen täytyykin lähteä kostoretkelle. Kyllä, kostoretkelle. Jahdataan Kongoa pitkin poikin viidakkoa. Ja peli oli kuitenkin sen verran tiukka ja onnistunut, että se portattiin vähän niin kuin kaikille mahdollisille aikansa pelikoneille, kuten tälle 64:lle, mutta myös VIC-20:lle, PC:lle, Atarin konsoleille, Atarin 8-bittiselle koneelle, Texas Instrumentsille, Apple 2:lle, Intellivisionille, ColecoVisionille, MSX:lle, niin poispäin. Mutta hetkinen, itse asiassa tämä alkuperäinen arcade-peli, niin se oli kaupallinen floppi. Se ei myynyt niin hirveän hyvin, vaikka oli olevinaan Japanissa suuri hitti, mutta ei ollut lännessä. Ja nämä kai kotimikroversioissa oli sitten kaiken näköisiä ongelmia. Ja kyllähän tässä nyt on vähän havaittavista, eipä tuo hahmon kiipeilyanimaatio esimerkiksi nyt ihan niin älyttömän hieno ole. Ja minusta, kun muistelee kuvia pelihalliversiosta, niin niin pelihalliversion kuvakulma oli vähän erilainen. Se oli tietysti pystynäyttö. Mulla on nyt siis traineri päällä, tämä en voi kuolla. Minusta se on erittäin reilua tämmöisille peleille. Mikä ihme soihtu tuolla oli? Nytkö se sai kongon kiinni? 2 leveliä? Siis hä? No eipä oo. Täytyy sanoa, että eipä ole kummonen keissi. Mutta gorilla on tunnistettavissa gorillaksi, apinat ovat tunnistettavissa pikkuapinoiksi, ja samoja kenttiä vaan luupata, joten ei ihme, että äsken meinas hermo mennä, koska eihän... Oho, katos, traineri lähti pois päältä tässä kohtaa. Tai sitten me hyppäsi vaan ihan helkkari huonosti. Niin, ja kala tuli. Tule kala! Oho. Joo. Pyhä mies, kun vipeltää tolla tavalla vetten päällä. Mikähän temppeli tuolla Kongolla tuolla nyt on, kun tommonen soihtu. Mutta näyttää kyllä apina aika säikähteleltä tässä vaiheessa. Joo. Kyllä tässä nyt huomaa, minkä takia pelin pitää olla niin vaikea, pitää olla niin millin tarkkoja hyppyjä, koska 2 leveliä vain, ainakin tässä kotiversiossa. En tiedä montako on tietokoneen versiossa. Olisiko siinä, anteeksi, arcaden versiossa, olisiko siinä useampia? En tiedä. 2 peliähän tässä on vuorotellen, ja kuten huomasitte, niin näppäimistölläkin voi pelata, mikä on varmasti tosi käytännöllistä ja tarkkaa ja hienoa ja hauskaa. Okei, kolikkopeliversiossa on 4 kenttää. Kotimikroversioissa, konsoliversioissa saattaa olla vaan 2 kenttää, ja ColecoVisionissa on 3 kenttää. Mut täytyy sanoa, että eipä tällä nyt kotipelaajat ole paljoa iloa saaneet itselleen. Jotenkin mielikuvat sanovat, kun katselee arcade-version grafiikkaa ja muistelee, antaa vanhojen selkäydin refleksien tulla pinnalle, niin jotenkin se vaan tuntuu siltä, että se oli hirvittävän paljon parempi ja koukuttavampi peli. Ja sitten sitä olisi tullut hinkattua todella paljon. Tämä kotiversio on ehkä toiminut tämmöisenä halpana korvikkeena ja todella huonona korvikkeena. En kykene sanomaan, että tämä olisi ollut silloin aikoinaankaan mitenkään hyvä, kun ottaa huomioon, miten kalpea varjo tämä on todennäköisesti alkuperäisestä. Olisi kiva päästä kokeilemaan joskus ihan oikeakin Kongo Bongoa.
kunnon kolikkopeliversiona. Täytyy ehkä Tonille reprokadessa vihjata, että Toni Kongo Bongo löytyisikö mistään. Mutta tällä kertaa ei sitä sen kummempaa. Voidaan todeta, että Kongo Bongo 6-devan versio on ihan vuoden 1983 näköinen peli, eikä mitenkään hyvä eikä pelaamisen arvoinen tänään, eikä luultavasti ollut silloin aikoinaankaan. Sepä siitä, kiitos tästä, kun katsoitte tämän pelikopterin ja kuuntelitte miten vaan tämän pelivatkaimen jakson. Muistakaa tilata Retro Rewind ja niin poispäin, insert mainos, banneri höpinää. Kiitoksia teille, hei hei!